Oikein paljon tervetuloa näissä Pyro 2 palvelun pariin osalla 14. Viime kerralla päästiin tämä Autumn Plains läpi, päätettiin bossi läpi ja muutama kenttä. Ja tässä osassa me viime osan lopussa sitten saatiin vihdoin tämä headbash-kyky käyttöön, mitä ollaan odotettu jo pari osaa. Ja tässä osassa tutkitaan tämä loppuun, tämä Autumn Plains, ja sitten täällä on myöskin Fracture Hills ja Magma Cone ja Shadow Oasis ja kaikista, mistä piti sitä headbashia saada, niin tutkitaan ne loppuun 100%, ja tänne me on ainakin jäänyt heti alkuun joku yksi tämmöinen timantti. Mahtava, ainakin hyvä. Me löydettiin nyt, ja sitten voidaankin lähteä Sparksilla tutkimaan, mitä täällä jossain niin kuin tuolla ylhäälläkö? Miten mä sinne pääsen? Pääseekö mä täältä, kun tuossa on toi Archi tuossa tiellä. Kokeillaan se pääseekö mä niin kuin jotenkin ton Archin päälle vaikka? Pääsin! Okei. Tämähän on nyt ultimaattista superplatformausta. Oo, siellä täällä on varmaan semmonen yksi orbikin vielä voisi. Tää on sen verran sellainen paikka, että ihan hyvin täällä voisi olla orbi, niin mahtavaa, siitä saatiin miljoona. Koska mä niinku ymmärrän, mitä mä olen voinut missata niinku melkein niinku yli 137, kun meillä on vielä jäljellä. Et niinku täällä on aika isoja alueita varmaan vielä jäämään tai niinku tutkimatta, mitä ei ole löydetty. Tää muuten varmaan päästään kans lentää liitelmään tonne jonnekin saarelle, missä se yksi orbi. Eiku, ei mitään, tää on niin sen verran alhaalla, ettei niinku tonne päästä. Tätäkään kautta. Se onkin sitten mielenkiintoista, että miten sinne sitten päästään. Hetkinen joku on katsoa, onko joku kenttä, mutta ei se onkin toi vanha kenttä tuolta. Mutta siellä on jotain miljoonaa paitsi, että kyllähän tuolla pienelle saarelle varmaan päästään täältä. Mutta miten sitten miten tarkoitus päästä sitten sinne ylemmäksi? Okei, täällä ei sitä ainakaan mitään muuta oo. Tuolla on kanssa toi yksi kenttä, mikä me ollaan tehty. Mutta pitääks mun tästä vaan niinku Täältä tuolla pikkusaarella vähän kyllä pelottaa, mutta en tarvitse katsoa mitä löytyy, koska mun siinä miten mun niin olisi tarkoitus päästä tonne. Ennen kuin mennään takaisin tonne noin sinne orbiin katsoa, mitä sinne pääsen, tutkitaan loppuun tää Sparksin näyttämä ne timanttipaikat, että jos se vaikka sitten paljastaisi meille joku semmoisen salapaikan, mistä me ei ole sitten helppo päästä sinne ylös niin kuin katsomaan, tai jos me löytää vaikka toinen orbi, mihin se Sparksin meni. Miksi Sparksin tärjellinen tonne, siellä ylhäällä on joku haa ylös, se näyttää, vaikuttaa oikein hyvältä. Mä olen Sparksin, missä nyt menit näyttää? Sparksin, missä sä oot? Sparks! Onko se siellä? Kun sä oot siellä? Mä en tiedä, miten mä en sun. Okei, siellä ylhäällä on jotain. Mutta katsotaan, mitä sinne päästä. Noin saaret ei nyt varmaan mitä se on, millä me pystytään menemään. Mutta toki jos siellä on joku tuonne pyöreä ja tuommoinen korkea torni, sieltä me varmaan päästä sinne orbipaikkaa, mutta mä en vaan tiedä, missä semmonen pyöre niinku ylös menee. Se ei oo ainakaan tuli pyöre. Mut katsotaan, että jos se meille paljastaa tarkemmin, että missä se pyöre on. Se on jossain tuo sisällä. Mut niinkun tossa ei ees missään niinku nähny. Täältä Metro Speedway-paikasta muuten pääsee paljon helpommin ton muurin päälle, kun toi pitäis lähteä kiertämään tuolta niinku sieltä, missä me ekan kerran tänne tultiin, mut eikä täältäkään mitenkään pääse sinne linnaan sisälle, missä se pyöri on. Mä kuulen orbin klinkautuksen, onks toi semmonen headpass-paikka? On! Hoho, onneksi olin hiljaa ja kuuntelin, niin löydettiin toinen orbi ainakin. Se yksi orbi tietäänkin, missä se on, mut okei. Olisiko tää jossain tommosia, koska toi on aikaankin naamioitu toi headpass-seinä. Ja pitäis silmät auki, että onks sitten tuolla linnaan sisälläkin joku tommonen paikka, mihin tarvitaan tollanen headpassia. Tuo näyttää erilaiselta seinältä. Haa, kyllä mä oon niin viisasta. Mä oon tosiaan täällä ihan lopussa, kun tuolla se bossi tuolla alhaalla. Niin nyt päästään kattoo, mitä täältä oikein meille löytyy. Voi täällä on niinku oikein tämmönen niinku joku taivaspuutarha. Oo, tää onkin hienon näköinen paikka. Hieno tallennuspaikka siinä. Oi, no niin tää on niinku... Tämä oli erittäin salainen, mutta erittäin siisti löyty. Löytyi tämmönen salainen puutarha täällä, paitsi ilman mitään. En mä nyt edes sanoisiko tätä puutarhassa, koska ei täällä kuitenkaan mitään. Joku tämmönen joku kiva pensas olisi kiva, mutta täällä on tämmönen tylsä pieni ruoho. Oratoratorista toi varmaan vetämään niin sen verran korkealle, niin se varmaan pääsee tuonne niin tornihuipulle. Joo, ja sitten täältä me sitten lennetään sinne saarelle. Mahtavaa. Nam. Ja nyt meillä on, siellä pitäisi olla 75 pitäisi olla tuolla saarella. Se on kiva, että se kuitenkin kimaattelee tänne asti, niin näkee
täältä, että jos alkaisi miettiä, mihin pitäisi mennä, jos ei tajua sitä, mutta mä tajun, se on niin hyvä. Ja nyt lennetään pitkä matka, eli pitkä matka, onneksi tää ei ole prettostuvaalis linkit lähtö, tai pyrohlatis stamina tästä liitämisestä. Loikäräin tuossa liitää ihan loputtomasti niin pitkään kuin on tarve. Ja jes, siinä oli se, ja tulee sieltä vielä long distance, se on varmaan se, kun me lennettiin. Complete long glide to orbin atom for planes. Mahtava, kiitos. Ja nyt kun se oli sitten 100% tämä Hoop World Complete. Kyllä, mahtava. Mennään sitten tänne Fracture Hillsille katsomaan sitten, tuhoamaan ne kivimonsterit ja vähän kisailemaan siinä racetrackillä ynnä muuta. Mä joudun kuuntelemaan noin säkkipillibiisit 6 kertaa uudestaan, koska mä halusin parantaa peteiden katsokemusta sillä, että mä nyt offscreenina vedän tapan kaikki mahdollisimmat viholliset täältä ja sitten päästään sulavasti tekemään hommia, mutta se onneksi ei jätä kuulemaan niistä säkkipillejä uudestaan. Mutta joo, nyt tuhottiin kaikki noin saman mitä ollaan siinä jaksossa tuhottu, niin nyt on aina noin kivimonsterit ja sun muut tämmöset Hunterilla kyllä se sanoi, että sit kun sun headpassiin tulee, niin meillä on uusi tehtävä. Mä musta oliko sulla joku tehtävä mulle? Oh, dragon! Perhaps you can help! My friend is locked in this room and lost the key! Do you know how hard it is to find a locksmith at this time of night? Joo, niin Brektaan niin mun pitää sitten rikkoa se, mutta tosiaan joo, me ollaan se kenttä ja alat tosta, noin toisen puolen kenttä. Minimapista näette, jos haluatte tietää, jos vaan haluatte vaikka käyttää tätä Volktruuna itsellenne. Mä en saa tuttu sitä noin. Okei, tää sitten taas tuli. Tästä on paljon vaikeampi, jos en mä saa sitä noin. Vaikka me pitää vaikka silloin sanoksi, että pitää löytää joku avain. Joku breakdown the door. Okei, me pitää rikkoa se. Mutta no ehkä se selvii. Ehkä täällä on joku, jossa joku superkyky. Eikö niin, se on muuten varmaan se supercharge. Mutta se on pystynyt tappamaan niin teitä. Niin mun tuolla... Ei, mä pystyn vaan stunna. Okei. Miten niitä pitää tappaa? Pitääks mun niinku hypätä sen päälle, vai onks noin semmosia niinku super juttu, koska niinku tää on se joku Hunterin minitehtävä paikka, et mä en voi... Okei, no ehkä sekin sit selviää. Mut Hunteri, sulla oli se joku, mitä sä haluut tehdä. Just stand still, he says. I'll turn your boots to gold, he says. Oh, hi Spyro. You're a sight for sore eyes. I'd appreciate it mightily if you could locate that alchemist. He owes me a favor. Okei, elikkä nyt on sit se mun... Mitä ajattelen, että tämä on nyt se traumaattinen sydäminen. Nyt on vaikeampi versio tästä. Okei, mutta mihin me tarvitaan sitten tätä mun headpass-kykyä? Koska eikö mä vaan pysty niinku syöksemään sitä päin, niin sitten se niinku tolleen ei ole vieläkaan niin paha. Voi olla, että tätäkin on saatu nerfata siitä, kun se sitten alkuperäiset en tiedä ollenkaan, että onko se niinku mitään semmosia tehtuuni feikkautta tuli. No niin, tiesinpä se, että semmoinen tulossa. Jee, nyt se antoi sen mulle. Mä en tiedä, onko tätä niinku oikeesti nerfattu tähän. Ja kun juohdeli... nyt se sit tulee. Alright! When I shoot an Earthshaper with an arrow, you headbash him before he gets back up. Remember, headbash by jumping and then pressing the action button. Joo, hyvä. Okei, elikkä niinku... olipa tyhmää, mun pitää tehdä toi uudestaan sellalla, että mä saan... tänne uuden tehtävän, mutta oikein no se selittää, minkä takia se oli helppo, koska se oli se sama tehtävä kuin silloin viimeksi. Mutta silti mä muistelisin, että toi olisi niin kuin paljon vaikeampi sellaisiin niin kuin, alkuperäisessä. Tai en mä sitä, onko se jossain tulevassa kentässä tuommoinen samantyyinen tehtävä, mutta vaikeampana. Mutta jotenkin mä muistelisin, että mulla olisi ollut paljon vaikeuksia tuollaisessa tässä niin kuin eskorttisydeemissä. En sit tiedä. Nyt se on sinne ekana. Okei. Noin. Se varmaan ampuu, okei, nyt se ampuu siitä boks, noin, hyvä. Sitten se ampuu sinne. Hyvä, näinhän se hoituu, se on noin tapettua. Yes. We make a great team. Here, I was gonna give this to the alchemist, but I'm a bit annoyed at him at the moment. Okei, mut silti Hunter haluaa olla ampumaan sun sähkösalama, nuolias muutenkin, koska en mä sit tiedä, miten mä sit pystyn ne muut tappamaan noista. En tiedä, onko se super bashi tuolla niin kuin vauhtisydämillä jotain virkaa. Okei, siellä on, niin siellä on nyt tuo kokeilla sitä. Koska noinkin pitää jotenkin niin sähkötä tai jotain. Niin katsotaan, mitä tapahtuu, kun mennään tuolla tälle liikkeelle, nyt kun saatiin tarpeeksi noita sydämet. Me saadaan toi aktivoitua. Jii, hyvä Hunter, sä oot siinä kannustamassa. Niin sit oli pitämässä skill pointti.
Että mä niinku teen kolme kierrosta tota super niinku sydeniä. Sekin täytyy sitten muistaa tätä racetrackia. Ok, me tarvitaan lisää sitä virtaa vaitsellemme. No, noissa on timantteja talteen. Timantit kaikki mitä löydettiin, mutta niinku tuota... Mä en tiedä missä se alku on sille kisaradalle. Ehkä se on täältä löytyy. Pystyy muuten hetpässämään tätä. En pysty. Tai no pystyn, mutta se ei tee mitään. Uusi yritys. Tää musta, että se tosi yks hyppy sitten pään tunnelin päässä. Siitä hyppy noin, sit siitä pysyykö tappamaan noita? En. Tääpä sitten on mieli. Jos eikö mä oikeesti pysty sieltä tehdä niinku liidän niitten niinku päälle. Ja sit mä niinku headpassään niinku sellain. Koska niinku... Se on vähän niinku se mitä Hunterkin sanois, että niinhän mä pystyisin periaatteessa tekemään. Se vastunnan, okei. Okay. No periaatteessa niitä ei tarvitse tappaa nyt tässä kentässä enää, koska mä nyt saatiin se kyky, millä tuota, millä mä pystyn niin kuin tekemään tätä racetrackia. Mut sit siinä toisessa kentässä, siinä magma kentässä, siinä on niitä muutama noita vihollisia, mikä pitäisi saada tapettua. Nyt mä nopeasti oikein sinne päin, ja nyt mä saan tuon oven tosta tuottua. Yeah! Oh, thank goodness you broke that door down for me. I thought I'd be stuck in here forever. I found this fancy orb in here. Please, take it! Kiitos, sitä tulinkin tänne, en ois muuta sua pelastanut. Se olisi niinku ihan rehellisesti sanottuna. En ois kyllä pelastanut, ellei sulla olisi enää tiedä, että sulla olisi ollut orbia. Että tota sen verran itse asiassa on all orbs collected, yes, oliks siinä niinku... Ei jätetty timantteja. Timantteja puuttuu 51 kappaletta. Ja katos, missä timantit on. Ja sitten vedetään sit se racetrackki sydämi sit sen jälkeen. Tässä on taas siis varksin, että okei, siellä on yksi, mitä mennä sieltä sniikata siitä. Ai, ei ollutkaan hyvä, ei saa olla noin iloinen niinku jaikas. Okei, sit se on tommonen, siihen tarjoin ainakin superspeedin. Yeah! Kyllä sillä hoituu, mutta silti puuttuu vielä Sparksi näyttää jonnekin sinne. Okei, tuossa Garmin Inimapissakin, tai kun ei olekaan sun paikka, missä nyt ollaan. Mä olen, että on tommonen saari tuossa keskellä, mutta ei sunkin tämä paikka, missä mä oon jo. Niin siellä on toi ihan tuo keskisaari, missä mä en silloin uskallan mennä, kun siellä on tuo kivimonstari. Sieltä on vielä saamatta timantteiden, ja sinnepä sitten mennään ja yritetään mennä sellaisiin sniikisti, ettei toi... Niin tapaa, jos Sparksi käy hakemassa. Sparksi, käypä se hyvä. Sitten siitä vielä yksi. Sparksi, hyvä. Puuttuuko vielä jotain? Vieläkin puuttuu jotain jostain tuolta alta. Okei. Ja kun niin, no totta, se on tuommoista, koska mä katsoin, ui vitsi, siinä oli kyllä Smashi. Siinä oli kyllä niinku, sun pitäis, siinä on meidän seuraava Super Smash Bros.in DLC-hahmo, kun saa kunnon niinku Smash-iskut. Okei, 100% hyvä. Mut siinä meidän puuttuu vielä skill pointti, mikä meidän pitää päästä. 3 läpsiä of supercharge. Okei. Ja viimeinen kierros pitäisi tulla nyt täyteen. Ja kyllä, siinä oli viimeinen kierros. Mahtavaa. Noin, se oli 100% hoidettu. Tämä mennään sitten tekemään Magma Cone. Mä en kyllä oikeesti tiedä miten noin, koska niinku tää on niin selkeä, että jotain mun pitää tehdä, että nää tappaa noi kivimonsterit mun puolesta. Ja tota, en kyllä nyt yhtään osaa sanoa, mutta se on periaatteessa mun ei nyt tarvi ehkä tappaakaan, mutta niinku jotain mun niinku pitää tehdä, mutta se ei ainakaan niinku... Ja kun hetkinen, tossa on tommonen X, pitääks mun niinku... Ja kun jää, pitää, onks se niinku se, että mun pitää niinku noi saada työnnetty tohon X:n paikalle, niinku se, että mä niinku... Mä pystyn niinku tekemään, oho. Mä pystyn niinku työntämään niinku noin. Joo, niin se toimii. Okei. Hyvä. Se on, nyt ketään. Siinä oli noin viimeiset timantitkin mahtavaa. Nyt on, mä haluan myös katsoa, kun musta animaationossa on, niin vaikka niitä ei tarvitsikaan tappaa, niin mä haluan kuitenkin tappaa ne. En mä näe, miten ne kuolee. Se on, ne on niin järjestävä. Ne on tota, te ootte aiheuttanut mulle jossain niin kovasti traumaa nyt, niin tota, mä haluan, että te kuolette. Ihan sama, vaikka mä menettäisin tota Sparksia. Mä haluan vaan nähdä, kun te kuolette. Nyt tota mä sit
Ette kuule, noin hyvä, siitä vähän laavakiveä, noin mahtavaa. Ja sitten se yksi musta tuntuu, mutta tässä on tämmönen väistö siitä, että jos mä haluan pysyä elossa, tommonen nyt mä olenkin varalla, mutta jos mä menen väistän, noin hyvä, jos noin se piti tehdä. Jee, yeah, että kun, no niinku, ei oo mikään spyrovihainen tuntunut noin hyvältä niinku tappaa, paitsi noin, että oli kyllä mahtavaa. Ai niin, oli ne partihätit, mitkä piti käydä. Joo, niin nyt nekin kyllä ansaitse kuoleman, oliks toikin niin toi lintu, kun pääsen tänne näin, jos pääsen tota, onks ihan vaan niinku, et heppäs se. Eikö ei se kyllä heppäs sekään oo? Miten mä sit tota, jotenkin sit varmaan tän lentu, eiku onks takin niinku, mun pitää niinku sellai, niinku ne käydä tönimässä niinku laavaanko? Ehkä kokeillaan, jos mä niinku tuun, boks! Ei se kyllä niin oo, mä en tiedä mitä mun on tarkoitus sieltä tappaa. Mitä mun oli tarkoitus tappaa? Shoot down the lava monsters, eli mä siis pystyn ne. Eiku niin, tähän me tarvitaan sit noit kivi mitä on, no joo, eli mä oltais hyvin päästä läpi tota ilman sitä headpassiäkin. Mutta onhan tää niinku sellai, oli se sen arvosta kuitenkin niinku, että mä kuitenkin sit saatiin sitten niinku toi nähty, että kun ne kivimonsterit kuolee, on se kyllä niinku sen arvosta. Siitä sinä, ja tota, onks mä kääntymään tässä? Mä haluan kun vähän ostaa seinän, mutta ei kuitenkaan liian pahasti. Hyvä, sitten tässä siitä. Tuohon me tultiin. Se on hyvä se, että mä saan varmaan tästäkin se ihan vaan täältä kaukaa ammuttuu noin. Joo, toi on niinku hämmentävä toi kun ampuu niitä ja sä ajattelin niinku, että mä aina haluan ampua tai tähdätä ylöspäin, kun aina ajattelet siinä, kun lähtee kaartuu alaspäin, mut ei. Se on vaan niinku, että ampuu vaan suoraan. Että siihen, mihin se ympyrä näyttää, niin that's fine. Lentokyky loppuu, tarvitaan lisää lentokykyä. Hyvä. Tuohon siitä kiskeltä toi kivi. Näin, mahtavaa. Vähän kaaretaan kauempaa, niin sitten osutaan. Tuosta me saadaan kivistä tunneliin. Hop, hyvä. Joo, saadaan monta kiveä. Hop, hyvä. Okei, siinä oli se. Sitten vielä muutama siellä ylhäällä, missä se tuolla ainakin kaksi. Onko siinä tarpeeksi vai liian vähän? Liian vähän, mutta siinä on ainakin. Voi sitten yksi on vielä mysteeri meillä, missä. Eikö siellä on yksi? Okei. Hyvä, se on hyvä tietää. Tuohon saman kivi, millä tappaa vaikka sitten se, mikä siinä oli siellä. Siinä on hyvä rajas. Sitten yksi vielä sieltä. Laitetaan se kivi sieltä, sitten tapetaan se. Juhlat eivät ole sallittuja, ellei Spyra ole kutsuttu, joten screw sinun juhlasi. Thanks, Spyro. You saved the party! Here, this got mixed in with the cheese balls, and I almost chipped a tooth on it. Oho. Kyllä toki varmaan hyvältä maistuisi. Spyro ainakin kovat hampaa, niin kyllä Spyrolle se ainakin maistuu. Ok, oliko siinä? Siinä oli 100% toi, ja all orbs completed, ja 100% completed. Ja sinne ei ole missään skillpointtia ollutkaan. Hyvä. Mutta tuonne Kulps Overlookille, sinne muuten, sekin täytyy muuten käydä vetämässä, että saada perfektiin ja käydään Riptoon osumassa. Mutta ennen sitä, niin mennään Shady Oasikselle vielä. Oi. Olipa se väkivaltaista. Mä myöskin sen tajusin, että tää on vähän tyhmäkenttä siinä suhteessa, että mä en voi vaan speedrunnata tätä. Sinne kohtaan, mihin mun pitää päästä, koska tää on tää esko, että toi sinne niin kuin loppuun asti, että mä sitten, koska se avaa nuo ovet mulle, miten läpi mä muuten pääselle, mä käyn liekittämässä noita Super Marioja sille. Mä muuten nyt tajusin sen, että se jossain osassa, mä muistais ollut viime osassa, ihmeteltiin sitä, että mikä siinä mun silmien ohi lensi, että joku niin kuin valo välkähti, mutta se on noin viholliset, niistä tulee noin jutut, niin tossa kun tuette, niin sieltähän se on se vihollisen. Niin noin vihollisen noin orbiut, mitkä niinku välähtää ja lentää tolleen niinku viivana. Ja sit se ei liikoille, mä oon sen lähellä. Mä olin jo menossa sieltä speedrunnassa sinne valmiiksi sinne puun luokse, mutta kun sun lähellä pitää olla, että sä suostut liikkumaan, kun sä et uskalla liikkua, vaikka mä oon sit tyhjätänä koko huoneen vihollisista, mutta et uskalla silti liikkua ellei mä ole sun vieraasi. Alright, tässä maalin alapuolella oli tämä, mistä saadaan varmaan meidän viimeiset nämä timantit meidän uudella hitpass-kyvyllä.
kyllä, hienoa. Sitten on sit sä sanoit sen, että oli niitä. Eight brothers have been trapped in rock and will sink if you can't break them free. Head bash the rocks by jumping and then pressing the action button. Follow my lead. Okei, sun pitää seurata. Okei, okei. Joo, mä tiedän, miten heiltä pääsetään. Okei, hyvä. Koska mä olin sieltä huolissani jo, niin kuin, että tota, et, niin kuin, mä en niin kuin, tiedä, missä niitä kiviä on, mutta se on, että mä niin kuin, seuraan tota. Paitsi se on varmaan vaan tää lampi tälleen. Se pitää olla pysyä tarkkana, ettei tää ole mikään, että mä missaan mitään tota virtaipoa. Elä sinä uppo. Ja sit sinne tulee hyvä, noin, sit tota. Kunhan pelkänyt jonnekin vetää, mitä mä en näe. Yksi vielä sattui. Siihen hyvä, hyvä. Okei, ei oo sen pahempi. Thanks for freeing us. All I have to give you is this thingy I found. At least it's not a rock. Niinpä. Tuo on paljon parempi kuin kivi. Plus mä en haluaisi ollenkaan heti päästä tuota, koska sit meni se arvokas juttu rikki. Okei, siinä oli se. Oliko siinä kaikki Orbs Collected? Ja nyt mennään sitten tuota, nyt on 100% päästy tokamaakin läpi, mikä on mahtavaa, paitsi meiltä puuttuu ne kaksi skill pointtia Gulps Overlookista, ja mennään niitä sitten yrittämään. Okei, nyt olemme saaneet tuo raketti suuhun, niin nyt me voidaan ampua sitä Riptoa tämän kanssa, että saadaan se skill pointti. Osuuko se? Ei osu, okei. No niin, osuutin. Se oli yllättävän vaikea osu siihen, koska niinku tota kamerakulmaa niinku ei oikein pystynyt kunnolla kääntämään, koska siellä me ohjautui tuohon Gulppiin. Niin piti vähän tolotti sen vierellä olla, että näkee vähän kameraa, että mihin sitä oikein on ampumassa. Voisi pystyä ampumaan rakettejakin tolleen, niinku se vaan, jos se syö niitä. Okei, se oli yllätys. Onneksi ei osunut muun, koska mä oon näin lopussa ja fightiin. No voi perkele. Yes. Vihdoinkin herra jestas. Tossa niinku meni niinku tota varmaan 20 minuuttia. Huhhuh. Ok, mahtavaa. Yes, kiitos. Lopetetaan tämä osa tähän, kun saatiin nyt toi viime maa vedetty ihan 100% läpi. Joten ensi osassa lähdetään tutkimaan tarkemmin tätä Winter Tundraa. Ja onpa muuten jännä katsoa, että viime osassa, kun täällä nopeasti vaan vähän seikkailtiin ja samalla kun juteltiin, niin saatiin jo 24% vedetty läpi tämä Winter Tundra. Ja tulkaa mukaan ensi kerralla. Siellä kimahtelee. Oo, siellä on valapajokin. Oikein mahtavaa. Lähdetään tutkimaan ensi kerralla tätä ja mennään kenttään. Joten tulkaa mukaan silloin ja ensi kertaan se on. Moi moi! Thank you.